tilaa kanava ja jätä tykkäys tälle videolle, niin sä saat hyvää tuuria. No niin, morvaa kaikille, se on Hyge täällä ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tänään mulla on teille todella outo trio-squadimatsi, jossa minä ja mun kaveri Joel sekä mun tilaaja kautta jäsen Kassu pelattiin ja voitettiin todella outo matsi. Tähän video teidän kaikkien pitää katsoa loppuun asti, koska tässä matsissa sattui ja tapahtui niin paljon outoja asioita, mitä te ette halua missata. Kattokaa video ihan loppuun asti. Mulla on tosiaan synttärit myöhemmin tässä kuussa, eli olisi super mahtavaa, jos just sä voit tilata mun kanavan, jotta me voitais saada täyteen mun synttäreiden kunniaksi 82 000 tilaajaa. Ja jätä kans vaikka tykkäys tälle videolle, arvostaisin sitä todella paljon. Ja jos sä haluat päästä munkaan pelaamaan Fortnitea, niin käy katsomassa, että sun Fortnite itemshopista löytyy mun supporttikoodi HOGE. Jos se ei löydy, niin käy laittamassa ja kommentoi kommentteihin sun pelinimi. Ja lähdetään tämän päivän videon pariin. Tää piti 360 toi botti. Mitä mä kakoon? Tuolla edes. Joo, kyllä täällä onkin ollut. Täälläkin on tyyppi. Tossa. Otti damagea. Taas damagea. Tuohon ylös. Missä se menee? Ah, siin. Se friendi on jossain täällä. Nokki. Tuolla mäen päällä sit lisää vielä. Täällä on aika paljon tyyppejä. Tossa juoksee yksi. Nokki. Valkosta. Nice. Siellä on toinen vielä, toisen puolen. Knokki. Nice. Ja Finanne. Ne ampu tos tota... Tuolla edes päin. Täällä välikössä jossain. Jep. Mä menen täältä välissä. Tossa ainakin. Kaks. Nokki. Heitän tähän tämmösen cowcatcheri. Se on tuolla kauempaa snipuäjä. Se hyppäs siihen ojaa, mikä siinä. Tos edes suoraan. Joo, se on just se sama. Nokki. Vitsi, tää tekee. Tää tekee niin paljon vahinkoa nykyään. Sitten nipulta jollain kuoli. Hei, mä haluan taas yksi juoksusimulaattori tästä välistä. Jep, mä muistan, mä lopetin pubkiin silloin, koska mua ärsytti tää. Ja nyt mä joudun tekemään samaa Fortniteissa. Ihanaa. Yksi maratoni tähän. Mä menen tietoisella sinne vaan. Mä oon liitämässä myös. Mä niin toivon, että mä en kuole tässä. Tää on kyllä niin tietoinen. Siinä on koko jengi. Joo, mä tiiän. Tuu taaksepäin. On musta selkää. Nais. Tuu, kuoliks se? Ei, se on vieläkin siinä. Sillä se vitsin laasermiakko. No niin, se kuoli. Tai nokkautu. Let's go. Sillä oli kruunu. Otteks Kassu sen kruunu? Ei. Tuolla, tos... tuolla. Tää on ihan lovi. Se on ton puun takana. Se on lovi. Ihan lovi. Ottaa valkosta. Ihan pysty valkosta. Joo, mä en pysty osuu siihen enempää. Siinä on itseasiassa tyyppi. Tapetaanko noin ennen kuin ne menee alueelle? 85. Nokki. Jossa on tässä sieltä nois. Let's go. Ota ton kruunun tosta. Joo. Lähetään alueelle. Mä menin itseasiassa kyllä tuolla tykillä mieluummin alueelle. Pääsee nopeammin. Millä tykillä? No niin, tuolla mikä on tossa. Pystyn näkemään pingaasta ees mut. Hyppu, tuolla on tankki meressä. Ne juu. Jäi muuten pois, ne menee tossa mäkeä ylös. Jep, mulla ei sit mikä on sen ladattu vielä. Venaa hetki. Se ei kyllä voi ottaa kauheesti lämää näiltä. Joo, ei voi. Kyllä kauheesti hoopaa. Mä vedän medarin tässä. Mä toivon, että mä en kuole tähän. Nyt jos ne ampui tänne, niin mä oon kyllä niin surullinen. Knokki. Nois. Mä menen siihen, missä... Just mä ees vittu. Tästä lähtee kyllä henki. Ei vitsi. Joo. Joo, mä oon... Jos mulla on yhdenkin hitin, mä kuolen. Mä oon kans ihan... Mä en tiedä mitä mä voin tehdä tässä, nää puutan puun ihan kohta. Pääsit tankille piiloon. Mulla ei kyllä... Joo. Mä oon ihan... Niin huonossa tilanteessa nyt, että voi pahuus. Mä näen toisen. Nokki. Tos puun takaa, kaatunen puun takaa vielä, tos. Tuolla, tossa vuorellakin on. 41. 27. 2... No vaitti. Nokki. Mä finaan ton taakse. Mä finaan kans ton. Puun takan valkosta. Pusketaan se. Se koittaa riipulta se. Ton kaatunut tossa. Ah, nokki. Melkein. Nice. No nokki. Nyt se on nokki. Tässä on vielä jossain se kaveri. Kuoli. Kaikki kuoli. Nice, let's go. Me oltiin niin lähellä hävitä tohon. No, siis, hävitä. Tiedätkö kuin hyvä tilanne noilla? Tai siis toi spotti, missä noi oli. No, miten noi voi heittää tollasen? On, tässä on ihan sikafloppereja kaikkea. Joo, toi oli kyllä oikeesti, siis nyt oli isommat vaimot pelissä.
Piu olisi oikeesti niin voinut voittaa. No niitä olisi pitänyt voittaa. Toi nyt oli oikeesti niinku isoimmat voimat pelissä, mitä voi olla. Heti jos tulee shotti, niin mä lähden kyllä enkään arvaa uudestaan. Joo, tehän on. Yksi yritys. Ai siinä on yksi. Valkosta. Nokki. Mennä vapaalle, mennä vapaalle. Kuoli. Tos vedes. Valkosta. Nokki. Nois. Mä pelin kyllä kaikki sun tapot, sori. Ei se haittaa. Koitetaan revaattaa kassu kerran. Yhdessähän me tätä pelataan. Meillä on 20 pommia yhdessä. Paljon tappoi sulla? Mulla on 5. Mulla on saatu kaikki tapot. Nyt kyllä kärrytää vähän kassua. Lähetäänkö alueelle? Mennään vaan. Saatais hyvä haikkari ehkä tossa tonne vuoron päälle, jos me kärrättäis siihen. Jep, täältä sinne pääsee. Kuolo vihon. On vain. Spottas meet. Halo. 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 Ui vittu. Tulee jostain iso shotti. No siellä. Yksi on kräkki. Kummatkin kräkki. Joku snippaa sinut. Yksi on nokissa siellä. Pitää lataa aseita. Tos vuoren päällä jossain. Nyt me ollaan vähän pikkas. Se on nokki. Lähetään pushaan ne. Takaa. Snipu. Takaa. Takana snipu. Mä tuin sinne. Mennään päälle vaan. Mennään tonne noiden. No niin. No mä tuin sinne. Uudestaan tästä. Suunnanvaihto. Revaa kaveri tos. Revas sen. Nokki. 64. Iso. Nokki. Puukaa tuohon päälle melkein. Missä vika? Ei mitään tietoa. Nokki tonki. Tai siis finni. Tai no. Voidaan me koittaa. Joo. Ei oo, mä tiesin, ettei kannattanut. Oot mä vähän valkosta. Mä enää ikinä revaa tämmöisessä tilanteessa. Nice! Let's go! Paljon me saatiin? Me saatiin joku yli 20 pommi tossa. Mitä vitsiä, siis. Tää oli kyllä niin outo matsi. Leffoi. Mä sain 18 tappoa. Noin 6, 12 assista. Elikkä tosiaan tuossa te näitte mun frendi Joelin ja mun jäsenen Kassun todella uuden matsin. Päästiin outoihin tilanteisiin, jouduttiin vaikeuksiin aika montakin kertaa. Päästiin kumminkin aina voitolla siitä eteenpäin ja voittiin lopulta matsi. Saatiin yli 20 pommia mun frendin kanssa, joka oli aika hyvin mun mielestä. Käykää laittaa kommentteihin, mikä on sun ja sun frendin tai pelkästään sun tappoennätys Fortniteissa. Ja muistakaa tähän väliin tilata kanava, tykätkää videosta ja laittakaa supporttikoodia HogeShop. Ne ei maksa yhtään mitään teille, mutta auttaa mua todella paljon. Voitte myös päästä pelaamaan munkaan, jos käytte laittamassa koodin shoppiin. Ja me nähdään taas pian uuden videon parissa, mutta siihen asti, jos monet käy Hegen puolesta, morjes!